Tervetuloa taas Kuningaskunnan tuuliohjelmasarjan pariin. Tällä kertaa katsomme, millaista sotaa Israelin maasta tällä hetkellä käydään. Tätä sotaa ei käydä ohjuksilla, vaan sanoilla ja niiden merkityksillä ihmisten mielissä. Professori Abraham Sion on laki- ja mediakeskuksen johtaja Arielin yliopistossa. Arielin yliopisto sijaitsee alueella, jonka nimi on jo osa tätä sotaa. This area for 2000 years was called Judea and Samaria. And you will find those names in the Bible. You will find them in the New Testament. You will find them in the Old Testament. These areas were known as Judea and Samaria. When Jordan was established, they called this area the West Bank because as if the Jordan has two banks, and this is the West Bank, because they did not want to call it Judea and Samaria. It's the same reason why the Romans did not want to call this land the land of Israel, but the land of Palestine. It's exactly the same thing, to disconnect the Jewish people from their own homeland. Länsiranta-nimen lähtökohta on siis Kuolleen meren hautavajoamassa virtaava Jordanjoki. It's an Arab narrative calling it the West Bank. Of course, you cannot have such a large area as a bank of a river, especially when the Jordan is such a tiny river in comparison to any river in Europe. Maailma kuitenkin on valinnut nykyään kutsua koko Juudean ja Samarian aluetta sen historiasta välittämättä tämän puron rannaksi. So this is the Arab narrative, and it so happened, and I think it's done very cleverly from the part of the Arabs, that their narrative is being taken up by the world, by the Europeans, by the Americans, by the Western world. I'm not talking about Muslim countries who say yes to everything that the Palestinian wants them to say. But I'm talking about the Western world, the democratic countries, those people who think, who know, who studied, who learn, and the Arab narratives has been taken. Länsimaat näyttävät siis toimivan tässä viestintäsodassa arabimaiden ehdoilla. Arabimaiden sanoille antamat sisällöt painavat vaa'assa enemmän kuin historian tosiasiat. Tammikuussa 2014 Unescon Pariisin päämajassa oli tarkoitus olla esillä juutalaisen kansan ja Israelin maan 3500-vuotisesta historiasta kertova näyttely, jonka nimenä on Kansa, kirja, maa. Unesco kuitenkin perui aivan viime hetkellä näyttelyn avaamisen, koska arabimaat sanoivat näyttelyn vahingoittavan menossa olevaa rauhanprosessia. Is there any peace in this process? If we would have said the process to establish a Palestinian state who will fight Israel for the next 1,000 years, how would this appear? How would this appeal to the people? You don't say we want to establish a Palestinian state to fight you for many years to come. We say we want a peace process. But when you say we want peace, you bomb buses and you kill people in cafes and you kill people in the streets and in holidays, and it's a peace process. YK:n nettisivuilla Palestiinan tarkkailijavaltion esittelyn yhteydessä on molemmat Palestiinan kansallissopimukset, joista jälkimmäinen on vuodelta 1968. Sen Israelin valtion tuhoamista esittelevät ajatukset ovat siellä avoimesti nähtävillä. Esimerkiksi artiklassa 21 sanotaan, että Arabi-Palestiinan kansa, joka ilmaisee itsensä aseellisena Palestiinan vallankumouksena, hylkää kaikki ratkaisut, jotka ovat korvikkeita totaaliselle Palestiinan vapauttamiselle. PLO lupasi vuonna 1996 poistaa kansallissopimuksesta nämä Israelin tuhoamisesta puhuvat kohdat, mutta uutta kansallissopimusta ei kuitenkaan koskaan ole tehty. Palestiinalaisjohtajien puhe palestiinalaisvaltiosta länsirannalla on siis vain yksi osa tätä sanoilla käytävää sotaa. Oikeasti palestiinalaisjohtajien tavoitteena ei siis ole saada haltuunsa länsirantaa, vaan koko vanha Palestiina. Israelin itsenäisyyspäivää palestiinalaiset kutsuvat nimellä Nakba, eli kansallisen katastrofin päivä. Balatan pakolaisleirin poikien peruskoulun opettaja kertoo, miten Nakbaa vietetään Suomenkin rahoittaman YK:n alaisen palestiinalaispakolaisjärjestö UNRWAn koulussa.
وبعدين يوم النكبة بيرفعوا الرايات السود وبيطلعوا مظاهرات وبيعلقوا بوسترات في الشوارع وفي المدارس بيحيوها في كلمات عن النكبة. What is the Nakba? The Nakba is the loss of the war at the time of independence. Now, the Arabs, 7 armies of the Arabs invaded what was known as Palestine. They invaded western part of Palestine. To do what? To obliterate, to annihilate the Jewish population in the western part of Palestine. That was their aim. That was their avowed object. That's what they said they're going to do. They failed. So it's not Nakba. They did not manage to kill 100,000 or 200,000 Jews. So it's a problem. They have a Nakba. Juutalaisten tuhoamisen epäonnistuminen on osa palestiinalaiskulttuuria ja sitä opetetaan aina lasten kesäleirejä myöten. نغرس فيهم ثقافة النكبة عشان يعرفوا إنه هم من وين كانوا أصلاً وين إجوا. حتى أسماء المجموعات هي مسمية بأسماء مثلاً حيفا، عكا، كل مجموعة سمت اسم من أسماء من المنطقة اللي تهجرت منها على أساس يضل مغروس بذاكرة كل طفل موجود. بنحاول إحنا كمان في الأيام العادية يوم النكبة بنيجي على المدرسة بنعمل إحياء للمناسبة. المرة الماضية عملنا خيام وحطينا على كل خيمة اسم قرية من القرى المهجرة على أساس إنهم كمان يعرفوا القرى اللي موجودة بالمخيم. Now, when you say Nakba, you say, "Oh, it's a terrible thing." But if you would say, "No, it's our problem because we failed to kill the Jews," it would have sounded otherwise. It's all a matter how you put it. It's the narrative that is going on, and the narrative is all Arab. And the amazing Western population are taking it as if it came from God. Hitler kehitti aikanaan juutalaisia vastaan työkalun nimeltä Iso valhe ja syytti heitä Saksan kaikista ongelmista. Iso valhe on niin suuri, ettei kukaan usko sitä valheeksi. Kun sitä sitten tarpeeksi toistetaan, ihmiset alkavat uskoa siihen. Hitler käytti tätä menetelmää menestyksekkäästi toisen maailmansodan aikoihin tekemään juutalaisten tuhoamisesta yleisesti hyväksyttävää toimintaa. Palestiinalaisten johtajat omaksuivat saman toimivaksi todetun menetelmän. Esimerkiksi käsitteet miehitetty länsiranta, laittomat siirtokunnat tai apartheid-valtio ovat esimerkkejä isoista valheista, joilla juutalaisvastaisuus nykyään pyritään oikeuttamaan. So now when you go and you speak to people in Scandinavia or in Europe or in Australia, telling them 1,000 times a day that Israel is an apartheid state. We have a Supreme Court, who is an Arab. We have judges in the courts that are Arabs. We have Arabs in the Knesset, in the Israeli parliament, who are representatives of the Palestinians in the Knesset. They work for them, not for the Israeli state. We are apartheid. So those lies have been repeated again and again and again. Palestiinalaisten johtaja Mahmud Abbas on Hitlerin propagandan ekspertti. Toisen maailmansodan jälkeen antisemitismi siirtyi Saksasta Venäjälle ja muuntui siellä antisionismiksi eli Israel-vastaisuudeksi. Abbas väitteli tohtoriksi Moskovassa Patrice Lubumba-yliopistossa, johon jo Yasser Arafatilla oli yhteys. Vuonna 1982 valmistuneessa väitöskirjassaan Abbas pitää keskitysleirillä kuolleiden juutalaisten määrää suuresti liioiteltuna ja esittää jopa, että keskitysleirien kaasukammioita ei käytetty juutalaisten tappamiseen. Abbasin ja Arafatin valheet jatkavat siitä, mihin natsit lopettivat. Iso valhe näyttää natsien jälkeenkin sisältävän aina saman viestin. Sen mukaan juutalaiset ja Israel ovat tämän maailman ongelma. Jos heistä päästään eroon, sitten kaikki on hyvin. Something also very, I think, very funny in all this. You have a nation that is 4,000 years old, who has a Bible that is the
best thing that happened to the world. And in that Bible, Jerusalem is mentioned 600 times. And for 2,000 years, Israel, the Jewish people all over the world, pray facing Jerusalem. And comes up a nation which was established only 60 years ago and says, we want Jerusalem. Isn't that interesting to see the balance between a nation 4,000 years old? Jerusalem was always its capital. Jerusalem was never the capital of any other nation. It was not the capital of any other state. Neither the Jordanians made Jerusalem their capital. The Ottoman Empire did not have Jerusalem as its capital. Seuraavalle palestiinalaispakolaisten sukupolvelle opetetaan UNRWAn kouluissa juutalaisen kansan suhteesta Israelin maahan näin. هي بلادنا وليس تمت بأي صلة لليهود إلا من قريب أو من بعيد. So when he says, look, this is Arab land, the Arabs were there and the Jews threw them out. Now, anything to do with the truth does not work with the Arabs. Iso valhe haluaa siis erottaa Israelin kansan maastaan, mutta pyrkimys ei saa tukea historiasta. Meidän tuntemamme Lähi-idän valtiollinen kartta muotoutui ensimmäisen maailmansodan jälkeen, kun ottomaanien valta Lähi-idässä kukistui. Sotamarsalkka Allenbyn johdolla Englanti vapautti myös Palestiinan alueen ja sai haltuunsa myös Jerusalemin. Samoihin aikoihin niin sanotussa Balfourin julistuksessa Englanti ilmaisi suhtautuvansa myönteisesti juutalaisen kansallisen kodin perustamiseen Palestiinaan. Then in 1920, the Allied powers gathered in San Remo in Italy. And they decided on the future of the Middle East. And they decided to partition the Middle East in such a way that Mesopotamia, Syria, and Lebanon would be given to the Arabs, and Palestine at that time would be given as a homeland to the Jewish people. San Remon päätös on osa kansainvälistä lakia ja yhä voimassa. Britit saivat mandaatin eli toimeksiannon toteuttaa tämän päätöksen. Mandaattisopimuksessa tunnustetaan juutalaisen kansan historiallinen yhteys Palestiinaan ja perusteet heidän kansallisen kotinsa uudelleen perustamiseen tähän maahan. If you look at the British mandate document, you will find that the things were said very unequivocally, very clear that this is going to be a homeland for the Jewish people. What the British did was exactly the opposite of what they were supposed to do and what they took upon themselves. They closed the doors for Jewish refugees from Europe before the Second World War, during the Second World War, and after the Second World War. They did not allow Jews to buy land. They did not give citizenship to Jews who came into Palestine in an illegal manner. And they had to come in an illegal manner because the British government made a quota on Jewish people to come. So the situation was that the British government actually worked against what she was supposed to do. Britit rikkoivat mandaattisopimusta myös toisella tavalla. Mandaatti antoi Briteille oikeuden lykätä tai olla toteuttamatta osia mandaatin edellyttämistä asioista Jordanjoen itäpuolella. Mutta sillä ei ollut lupaa antaa maata muille. In other words, it was not allowed to take any part of the two sides of the Jordan River and to make it part of any other country. What the British government did in 1922 was that it partitioned Palestine and it took away from Palestine the whole eastern part, which was 78% of the area. Lisäksi britit sopivat Ranskan kanssa Palestiinaan kuuluneen Golanin luovuttamisesta osaksi Ranskan mandaattialuetta Syyriaa. Jordanjoen itäpuolelle he perustivat uuden valtion. It established Transjordan and it got the prince from Saudi Arabia to come and rule this country. And it was Prince Abdullah who became a King Abdullah. And therefore, the eastern part
of Palestine was taken away. Kun britit sitten päättivät lähteä Palestiinasta, jäljelle jäänyt juutalaisille tarkoitettu maa-alue haluttiin vielä kerran jakaa. And the recommendation was accepted by the General Assembly of the United Nations. It recommended to divide the western part again between two states, giving the Arabs another state out of Palestine, which was all promised to the Jewish people. The Jewish leadership in Palestine accepted that, but the Arabs did not, and it invaded the whole area. And since it was a recommendation, and it was not accepted by the Arabs, it just fell. So it doesn't exist anymore. Kun britit sitten lähtivät maasta ja Israel itsenäistyi toukokuussa 1948, arabivaltiot hyökkäsivät Israelille luvatulle alueelle tuhotakseen juutalaiset sieltä. Arabiarmeijat kuitenkin hävisivät sodan ja Israel jäi Lähi-idän kartalle. Sota päättyi vuonna 1949 aseleposopimuksiin. Sodan päättyessä syntyneistä aselepolinjoista eli niin kutsutusta vihreästä linjasta nimenomaan sovittiin, ettei sitä saa jatkossa käyttää mitenkään Palestiinan kysymyksen ratkaisuun, eikä siis esimerkiksi pohjana valtiollisille rajoille. Vastoin kaikkia sopimuksia Jordania liitti Juudean ja Samarian omaan alueeseensa ja antoi sille nimen Länsiranta. Edes arabimaat eivät tunnustaneet tätä alueliitosta. Israelia ympäröivät arabivaltiot yrittivät uudelleen tuhota Israelin vuonna 1967. 6 päivää kestäneessä sodassa kävi kuitenkin niin, että Israel valtasi myös Jordanialta tämän niin sanotun länsirannan mukaan lukien vanhan Jerusalemin. When Israel occupied the West Bank, Judea and Samaria, it actually occupied its own home. It occupied what was promised to her. It occupied what should have been given to her from the start. So if there is any country that has any affinity to this area, it's Israel more than any other country in the world. Don't forget that there was no Palestinian state. And the Arabs who called themselves Palestinians were actually part of Greater Syria. So you cannot say you occupied it from a state. From whom did we occupy it? From Jordan? Whom did we occupy Gaza? From Egypt, who never claimed sovereignty over Gaza? And so actually, there was no Palestinian state at the time. Israel took that area as it should have done many years ago, and it occupied its own home. 6 päivän sodan jälkeen arabivaltioiden taktiikka Israelin tuhoamiseksi muuttui ja Arabiliigan jäsenmaat pitivät kokouksen Sudanissa, jossa ne syyskuun 1. päivänä 1967 antoivat yhteisen julkilausuman. Se on tullut tunnetuksi nimellä 3 eitä. Ei rauhalle, ei Israelin tunnustamiselle, ei neuvotteluille. Palestiinan vapautusliikkeen johtajasta Yasser Arafatista tuli modernin terrorismin isä. Palestiinalaisterrori iski 70-luvulla siviileihin, kouluihin, koulubusseihin, lentokoneisiin ja Münchenin olympialaisissa israelilaisiin urheilijoihin. Israelilaiset sen sijaan yli kaiken ovat halunneet vain saada rauhassa asua maassaan. Ja he jaksoivat uskoa, että rauha olisi mahdollinen. And they are managing with this argument, saying we want peace, peace now. And by saying we want peace, we say, oh, to hell with this, to hell with that. We'll manage here, we'll manage there. Let's only have peace. Arabimaat ovat ymmärtäneet sen ja ottaneet rauhanprosessin osaksi sanoilla käytävää sotaansa. Palestiinan kansallissopimuksen artikla 22 kertoo kuitenkin tämän rauhanprosessin todellisen luonteen. Palestiinan vapauttaminen tuhoaa sionistien ja imperialistien läsnäolon ja edistää rauhan vakiintumista Lähi-itään. Arabien sionismi tarkoittaa kaikkia juutalaisia, jotka asuvat Israelissa. Vaikka palestiinalaisten kansallissopimus suoraan puhui juutalaisten tuhoamisesta, Israel itse loppumattomassa rauhan kaipuussaan kompastui uskomaan rauhanpuheisiin.
in 1993, the Israeli government came over to the Palestinians, the Palestinian leadership who were in Tunis, 3,000 kilometers away, and told them, we want to have peace with you. We are willing to give you a state, or to give you autonomy, or to give you some sort of self-determination for the sake of real peace. Israel kuvitteli, että terroristi olisi lakannut olemasta terroristi ja toi Arafatin takaisin. So we brought him over from Tunis. We made him a president. We put a red carpet in front of him. And the outcome was that he attacked Israeli army, he attacked Jewish civilians, he attacked cities, he attacked buses, he attacked cafes, cinemas, and he killed indiscriminately people who had nothing to do with the war, with the fighting. It was not an army that he was fighting civilians. In the end, it turned out to be a big mistake, because even his close friends said that Arafat had a scheme to have a Trojan horse put inside Israel to destroy Israel within the Green Line, not in the West Bank, within the Jewish state. That was the idea, to put a Trojan horse, in other words, to come in and fight from within. It turned out to be that this is not leading to peace. And actually what we are being forced by the European Union and by the United States is to carry on with giving the Palestinians a state while we are getting nothing in return. We're not even getting peace. Myös osa kristityistä on kääntynyt tässä sanoilla käytävässä taistelussa Israelia vastaan. Koska Israel mainitaan Raamatussa yli 1700 kertaa, sitä on vaikea pyyhkiä sieltä pois. Kristityille helpompaa on ollut vaihtaa Israel-sanan merkitys vertauskuvallisesti tarkoittamaan heitä itseään ja uskoa, että Jumala on hylännyt juutalaiset. Tämä korvausteologiaksi kutsuttu oppi on ollut kristittyjen juutalaisvihan takana pian 2000 vuotta ja sen nykyversiota kutsutaan täyttymyksen teologiaksi. Viime vuosina Israelin tuhoa tavoittelevat palestiinalaisjohtajat ja Israelille selän kääntäneet kristityt ovat luontevasti löytäneet toisensa. Tuore esimerkki tästä on maaliskuussa 2014 Jeesuksen syntymäkaupungissa Betlehemissä järjestetty Christ at the Checkpoint eli Kristus tarkastuspisteellä -konferenssi. Tämä kristilliseen kaapuun puettu 5-päiväinen konferenssi kävi sotaa Israelia vastaan palestiinalaisten isoilla valheilla aina apartheidia myöten. Tapahtuman julkilausuma kielsi Israelin raamatullisen oikeuden maahansa ja tapahtuman järjestäjiä on mukana tukemassa Israel vastaista BDS-boikottikampanjaa. Palestiinan presidentti Mahmoud Abbas puolestaan lähestyi kristittyjä jouluna 2013 näin. Betlehemissä yli 2000 vuotta sitten syntyi Jeesus Kristus, palestiinalainen viestinviejä, josta oli tuleva ohjaava valo miljoonille ympäri maailmaa. Kun me palestiinalaiset taistelemme vapautemme puolesta 2000 vuotta myöhemmin, teemme parhaamme seurataksemme hänen esimerkkiään. Tarkkailijavaltio Palestiinan YK-nettisivuilla puolestaan kerrotaan Jeesuksesta näin. Jeesus valitsi 12 miestä apostolia oppilaikseen. Heistä lähes puolet oli palestiinalaisia. Palestiinalainen Jeesus ja hänen arabiapostolinsa on tarina, jota historian tosiasiat eivät häiritse. Arabit nimittäin muuttivat Israelin alueelle vasta islamin maailmanvalloitusajatuksen myötä 600-luvulla ja nimi Palestiinakin annettiin roomalaisten toimesta alueelle vasta Jeesuksen ajan jälkeen. Nyt 3. kerran järjestetyn Christ at the Checkpoint-konferenssin teemana oli tulkoon valtakuntasi.
Tällä valtakunnalla oli kuitenkin kovin vähän tekemistä sen Raamatussa ennustetun Jumalan valtakunnan kanssa, jota juutalainen Jeesus palaa hallitsemaan Israelin kuninkaana Jerusalemissa. Jeesuksen sijaan konferenssin avajaisissa julistettiin uskollisuutta Palestiinan presidentti Mahmud Abbasille ja pääministeri Rami Hamdallahille. Avajaisiin puhumaan kutsuttu Hamdallah perui kuitenkin viime hetkellä tulonsa. Israelissa jo hänen kutsumisensa tapahtumaan oli herättänyt laajan tyrmistyksen. Anna ja yliopiston johtajana toimivan Hamdallahin siunauksella järjestettiin nimittäin vuonna 2001 brutaali juhla Jerusalemin Sbarro-pizzeriaan tehdyn itsemurhaiskun kunniaksi. Tällä terrorismiin kiihottamisesta tunnetulla yliopistolla Nabluksessa juhlittiin 15 ihmisen kuolemaa ja 130 loukkaantumista. Korvausteologia on aina ollut juutalaisia vastaan. Nyt se on siis valinnut olla samalla puolella palestiinalaisterrorin kanssa. Se, joka uskoo, että ilman juutalaisia ja Israelia maailma olisi parempi paikka, sanoo samalla ei juutalaiselle Jeesukselle ja hänen hallitsemalleen 1000-vuotiselle Israelin kuningaskunnalle. Isoihin valheisiin ovat vaarassa kaatua myös kaikki kristityt, jotka eivät ole valinneet rakkautta totuuteen. Suurten valheiden edessä kestää vain Jumalan sana. Jeremian kautta Israelin Jumala puhuu israelilaisista näin. Minä parannan heidät ja avaan heille rauhan ja totuuden runsauden. Minä käännän Juudan ja Israelin kohtalon ja rakennan ne entiselleen. Rukoillaan vielä yhdessä. Kiitos Isä siitä, että olet antanut meille sanasi. Anna meille armosi, että erotamme totuuden valheesta, emmekä valheiden tähden käänny Israelia vastaan. Isä, anna meille rakkaus totuuteen ja pidä mielemme kirkkaina. Suo meidän pysyä linjassa sinun sanasi ja pelastussuunnitelmasi kanssa. Jeesuksen nimessä, aamen.